No joo. Nyt. Eli operaationa on ajovalojen kiilatus. Ja nyt toiselta puolelta hinkattu. Ja täällä alhaallahan on, tämähän on niinku sisäpuolella tämä mikä täällä nyt on. On muuten kirkas, mutta tosin on vähän tuosta halkeamaa tuo paska mikä tossa niin tuo on niinku sisäpuolella. Et sillä nyt ei voi mitään. Pitäisi ottaa tuo umpio irti ja hinkata toiselta puolelta, mutta se on nyt olla siellä ja tässä mulla on nyt papereita. Mulla on 400, 600, 1200 ja 2 tonninen. Sitten nyt puuttuu se 800 sieltä välistä, mutta se nyt saa puuttua. Ja se on niin justiinsa. Nyt kun itselleen tekee, niin se on ihan sama. Ja tässä on nyt tää käsittelemätön valo. Niin kuin tässä näkyy, että tää on ihan keltainen ja tällainen satiinin värinen paska. Ja joo, tässä mulla on saippua vettä. Siitä vaan yhkästään enimmät paskat pois tuosta umpiosta. Nuo. Ja sit vaan lähdetään jos mä nyt olisin viksu, niin mä suojaisin tätä maalipintaa täältä jollakin niinku teipillä tai jollain suojalla, miten nyt vaan ikinä, kontaktimuovilla jos ei muuta, niin tässä on nyt 400, tää kannattaa repästä tää arkista palaa siitä kohtaa, että näkyy sen niinku numeron tässä. Niin sitten kun sulla on tuolla paljussa likoamassa useita eri papereita, niin sä sitten tiedät mikä paperi sulla on kädessä. Sä nyt tiedät, että tää 400 on ainoa missä ei lue mitään, niin siitä vaan lähtee jynssäämään tätä pintaa ja kannattaa tasaisesti hinkata. Tässä nyt on vaikea, kun tässä on tämmöiset klunssit tässä. Näkeekö niitä? Tässä on tällainen klunssi tässä ja sitten tässä on tällainen klunssi. Ja näitä on tosi vaikea hinkata niinku tasaisesti. Niin tästä vaan lähtee, niin vähän tätä klunssia joutuu kiertämään. Et siihen tulee vähän sitä pyörivää liikettä, mutta ei kannata semmoista niinku ihan pyörivää liikettä tehdä. Et ihan vaan mitä nyt pystyy tästä tekemään. Ja tosiaan kannattaa niinku noita reunoja suojata tuolta, ettei hieroo sitten tällä paperilla hirveästi tätä maalipintaa, mutta kun itselleen tekee, niin se nyt on ihan se ja sama. On ihan pasketaan maalipinta muutenkin. Että tässä nyt sitten tää tuntuu nyt kun hinkkaa ensimmäistä settiä, niin tää tuntuu tälleen karhealta tää pinta. Ja tää tulee tällaista maitomaista juttua tähän. Sitten kun tuo maitomainen systeemi niin vähenee huomattavasti ja tää pinta alkaa tuntua liukkaalta, niin sitten se alkaa olla valmis seuraavaa paperia varten. Ja nyt kun ihmettelee, että minkä takia mä hinkkaan tätä keskikohtaa enkä mene tuonne klunssin päälle, niin se on vain yksinkertaisesti helpompi hinkata tämän muotoista umpiota ensin tästä ja sitten tuolta vaikeimmista kohdista seuraavaksi. Se kannattaisi tehdä silleen tasaisesti, mutta tässä mä nyt yritän alustavasti varoa tätä maalipintaa. Niin mä nyt joudun täältä vähän tälleen pyörivin liikkeen tekemään. Tää on vaikea tämä pinta tai tämä muoto hinkattavaksi. Ja tästä nyt. Ja sitten kun tää näin kun hinkkaa, niin sitten kun tää rupeaa tarttumaan tähän pintaan liikaa, niin sitten täällä vähän lisätä vettä tuonne. Ja sitten tää rupeaa liikkumaan taas silleen suht hyvin. Ja siis nämä valothan alkaa olla aika lopussa. Nämä on tosi näkyy, että nämä on tosi haljenneet ja tosi huonot kunnolta. Olen vaan hinkannut nämä kuinka monta kertaa jo tämän auton elämän aikana. Että järkevintä olisi vaihtaa umpiot. Ja mulla olisikin tuolla uudet umpiot, mutta mä nyt yritän katsastaa näillä umpioilla vielä. Ja
vaihdan sitten ne uudet umpiot katsastuksen jälkeen, koska ne ei ole E-hyväksyt, niin missä ei ole E-hyväksyntää, niin ei välttämättä katsorille kelepaa sitten. Mennään nyt näillä ensin. Sitten kannattaa paperia käydä välistä kastella, koska toi vesihumopaperi on tommoista niinku huokousta. Tämä on tosi hienoa tämmöstä. Se menee tukkoon helposti. Sen takia siinä vettä laitetaan, että se ei menisi tukkoon. Mutta niinku tässä kun tää nyt hinkkaa tänne pintaan, niin se kannattaa aina välistä kastaa tuolla ämpärissä. Niin se ei tukkeudu niin helposti. Mut joo, mä laitan paussille. No niin, tää on nyt tää ensimmäinen, mikä tää nyt on, formi. 400 sen jälkeen. Tää on huomattavasti huomattavasti parempi. Mikähän tuo? Oikeastaan nyt ei mene tonne ruutuun. Kun tää kuivuu, niin se menee tämmöseksi harmaaksi. Ja nyt otetaan sitten vaan 600 paperi täältä. Jos on 600. Ja sitten vaan lähdetään sitä hinkkaamaan. Se kannattaa ottaa monta saippua vettä tossa. Niin sitten sen ensimmäisen paperin jälkeen niin saippua vedellä pyyhkästä ja sitten kastella vaan se saippua pois siitä. Ja sitten vaan 600 kehiä hinkkaamaan. Se tuntuu taas tämmöistä alkuun tällaiselta niinku jäykältä tämä liikkumus. Ja se rupeaa tulee lähtee muovipartikkelia ja tämmöistä niinku niin sanottua maitoa rupeaa tosta irtoamaan. Jos se paperi jää tonne kiinni tonne pintaan, niin vähän lisää vettä vaan sinne, niin se liukuu taas kivasti siinä pinnalla. Ja siitä vai mitä rakettitiedettä on kumminkaan tää homma. Ja sitten näistä papereista niinku sen verran, että näitähän on niinku, paperiahan löytyy niinku jostain, ties mistä karkeudesta asti, mutta 400 on aika hyvä, mistä lähtee liikkeelle. Ja sitten sitä 600 ja 800, 1000, 1200 tai ainakin 2,5 tonniin asti. Että siitä niinku ylöspäin sitten niin ihan turhaa hifistelyä enää, joku 3000, 4000, 5000, niin aivan turhaa hifistelyä niinku ajovaloille. Että ne korkeimmat arvot on sitten enemmän jollakin maalipinnoille ja tommosille, että jos on jotakin aplaria tai likaa maalipinnassa, niin se on niinku enemmän siihen hommaan tarkoitettu, että aivan turhaa hinkata minnekään 5 tonniin asti. Että tietysti voi hinkata jos haluaa, mutta ei siinä mitään järkiä. Enemmän sitten kannattaa niinku vaikka 2500 jälkeen niinku ottaa sitten myllytyskone ja sitten olla tahnoilla hinkata siitä eteenpäin sitten, jos haluaa niinku jotakin muka parempaa vielä. Ei se siitä pitää siis sen paremmaksi enää muuttaa, kun tässä on muovia hinkataan vaan. Mut joo, mä jatkan hinkkaamista joltain kohta. No niin, mä sain tuon 600 hierastua ton pinnan. Ja sit mä otan aina tässä välissä sitten, kun niin ihan vaan saippua vettä ja rättiä. Pyyhkää sen paskan, mitä siihen kertyy tosta hinkkaamisesta. Ihan vaan tuosta puhtaaksi ja sitten täältä paljosta vähän vettä siihen. Antaa haasteellista yhden kai kääntäisi, mutta niinku huomaa, että kyllä se nyt silmin lähellä ei ole kirkastunut. Nyt kun se on märkä, niin se näyttää tommoselta. Kun se kuivuu, niin se tulee sitten tommonen, mennään toista lamppua. Tulee ton näköinen sitten, kun se kuivuu tuohon 2 tonniin asti vedetty tuo lamppu. Mä vedän sen sitten lopuksi myllytän. Niin siitä tulee sitten ihan hyvä. Täälläkin näkyy halkia, mutta tässä ei ole niin paljon sitä paskaa, mitä tuolla toisessa lampussa on. Mut joo, silloin kun ostin tän auton, niin nämä tuikut oli ihan kauheat ja mun piti ottaa nuo umpiot auki ja putsata sisäpuoleltakin, kun siellä oli varmaan se entinen omistaja käyttänyt jotakin 100 watin hehkuja tai jotain, kun se oli aivan palannut tää muovi täältä sisältä. Se oli aivan semmoista huokoista paskaa.
joudun niitä hinkkaamalta sisäpuolta kanssa. Se ei ole silleen fiksua, se ei tee noille valoille kovin hyvää, mutta se oli nyt semmonen ensiapu. Niistä tuli ihan hyvät silloin. Mut joo, siirrytään seuraavaan formiin. Ja seuraava formi onkin sitten 1200 paperi. Näkyykö tuossa? 1200. Ja sitten tuo 2 tonninen sitten vielä lopuksi. Jos se 2 tonnisen vetää siihen, niin se rupeaa oikein niin silmissä kirkastumaan jo se, kun hieroo sitä. Mut joo, lähdetään sitä liikkeelle. No niin. Nyt on tossa alkaa olla aika kiiltävä tämä pinta. Ja tässä nyt voisi joku sitten ihmetellä, että miksi mä tämmöisellä paperilla hinkkaan, enkä osta semmoista valmissettiä tähän. Joku Forlensin vai No Lens vai mikä vittu se firman nimi on. Ja sitten on näitä mitä muita firmoja nyt onkaan, mitkä myy näitä valmishiantasettejä, joka maksaa 50 ja 150 ja silloin niin yksi arkki tällaista vesihiontapaperia maksaa semmoisen noin euron, jos sitäkään. No vaikka maksat 2 euroa. Niistä sä tarvitset kumminkin 400, 600, 800, tonni 200 tai yleensä tonni 200, 2 tonnista. Siinä on semmoinen, no riippuu 5-6 paperia. Eli semmoinen 6 euroa. Plus sitten joku hiontatahana siihen päälle. Niin about ehkä 10. Niin ei niinku mitään järkeä ruveta ostelemaan semmoisia 50 ja 150 euron. Mä menen pistää hiljaiseksi ton koiran. Aivan turha ruveta ostelemaan semmosia helvetin kalliita settejä. On niissä setissä kuitenkin se, että niissä on mukana semmonen UV-suojalakka tai semmonen aine, mikä hiertoon tuohon pintaan, niin se ei kellastu aivan heti uudestaan. Mulla ei nyt tähän mitään lakkaa oo, mutta ei se nyt oo iso homma tätä hieroa uudelleen. Ja totta kai jokuhan laittaa jotakin kirkaslakkaa siihen sitten lopuksi pinnalle. Se on ihan toimiva, mutta jos se rupeaa halkeilemaan ja hilseilemään, niin sen hierominen pois on harvinaisen vittumaista. Varsinkin tällaisista lampuista, missä on näitä klunsseja. Nämähän oli entisen omistajan toimesta lakattu. Ja se lakka on joudunut hilseilemään niin näistä mutkista ja täältä, niin ihan kohtuu vittumainen hieroista lakkaa pois. Jos on tasaiset umpiot, niin en näe mitään ongelmaa siinä lakkaamisessa. Mut joo, ei niinku vain yhtä semmoista, mikä No Lens, Forlens, mikä se nyt on semmonen punainen paketti, niin yhden semmoisen on ostanut ja ihan mielestäni oli ihan paskaa laadultansa. Et jos jonkun tällaisen hiontasetin haluat hommata, niin Halpahallissa myydään semmosia, mikähän se on, sellainen pieni paketti maksaa varmaan joku 9 euroa, 12 euroa, jotain sellaista, niin se on ehdottomasti parhain sellainen setti, mitä mä oon käyttänyt. Ja siellä tuli muistaakseni mukana se sellainen UV-suoja mömmeli. Et sellainen kannattaa hommata, jos jonkunlaisen setin haluaa hommata. Jos ei halua ostella papereita ja metsästää niitä ympäriinsä. Ja sitten näistä papereista vielä sen verran, että näähän on niin kuin vesihumapaperia nimenomaan. Ei kuivahionta paperia kannata tähän hommaan käyttää. Siinä tulee sanomista. Mut joo, mä lähden nyt 2 tonnisella paperilla sitten vetämään viimeistä settiä tohon ja sitten katsellaan sitä sitten eteenpäin, että mitä tapahtuu. No niin, tässä alkaa olemaan pikkuhiljaa. Aina kun hieroo, niin tää on ihan tämmönen, ei ota vastaan enää yhtään ja paperi liikkuu tosi nätisti tossa ja niin kuin näkyy, että näkyy jo tonne lampun sisällekin ihan hyvin. Tän puolen tuikku onkin paljon paremmassa kunnossa kuin tuo toinen. No. Sitten kannattaa mä heittää sitä vettä sinne eikä löydä nyrkkiä puskuriin, mutta joo. Nyt toivon, kun mä en tästä ruudusta näe yhtään mitään, kun täällä paistaa aurinko, niin
Mä nyt toivon, että tässä nyt edes näkyy tällä videolla edes etäisesti jotakin. Pestään nuo kaikki sonnat pois tosta. Tää on vähän hankala tämä peseminen yhdellä kädellä, mutta sinne löytyi paperit näköjään. Nuo. Tässä nyt vähän parempi tuli. Tuollainen se on sitten kuivana. Ja nyt otan sitten myllylle. Myllytän tuon sitten tosta. Vähän suojaan tuota maalipintaa ja vetelen myllyllä sitten pistän siihen jonkun sellaisen viimeistelytahanan ja painatan myllyllä sitten Mut joo, tää on ihan yksinkertainen keissi. Pistää vaan tällainen ämpäri siihen lämmintä vettä. Nythän se on jo kylmää, mutta lämmintä vettä ja tarvittavat paperit sinne. Ja isoja paloja ollut tämmöisiä pieniä suikaleita tällaisia. Siihen 400, 600, 800. Mulla nyt ei 800 ollut tässä, mutta 800 tonninen. Mulla nyt oli 1200, kun ei mulla tonnista ollut. Niin. Ja sitten no sitten olisi hyvä, jos olisi vaikka 1500 ja sitten 2000. Mutta nyt ei 1500 ollut, mulla oli 1200. Niin se riittää ja sitten 2 tonninen. Olisi mulla kaapissa vielä 2,5 tonnistakin ja siitä vielä ylöspäin, mutta en mä nyt rupia hifistelemään. Mulla on mylly ja hiomatahanoja, jos mä haluan hifistellä. Tää riittää mulle nyt ihan mainiosti tässä kohtaa. Ja sitten vaan toinen ämpäri, sinne ihan vaan tiskiainetta tai mitä autosampoota nyt haluaa käyttää. Ja rätti. Ja sitten aina kun on hieronut valmiiksi, niin sitten vaan pyyhkäisee tuolla saippuavedellä ja sitten ihan vaan pärskyttää vettä siihen ja sitten ottaa seuraavan paperi. Ja siinä hienon aikana aina pikkusen pärskyttää vettä siihen ja näet, jos se paperi tarttuu siihen, niin sitten pärskyttää sinne väliin vähän vettä. Ja sitten aina välistä kannattaa aina välistä kastaa sitä tänne, koska tää on tosi hieno jakosta tämä hiekkapaperi, niin se tukkeutuu. Niin aina kun sitä vähän huljauttaa tuolla, niin se aukeaa ne huokoset ja se toimii taas hyvin. Joo, ei tässä sitten sen kummempia. Kyllähän se se varmaan jos sitä hiemotahanaa tai jotakin laittaisi ihan vaikka rättiä kädellä hinkkaa, niin siitä tulee varmasti ihan kiiltävä myös. Mä voisin itse asiassa mä voisin vaikka kokeilla systeemiä, että jos mä kokeilen toiseen lampuun hinkata käsin ja toiseen lampuun sitten koneella ja katsoo sitä eroavaisuutta. Mä sitten vedän sen käsin vedetyn lampuunkin vedän sitten kyllä ihan koneella lopuksi, mutta joo, näin, ei tämä on vaikeampaa ole. No joo, mä sain myllytettyä ja niistä nyt vähän paremmat tuli. Tää vielä pyyhkästä toi puhtaaksi sitten tosta, mutta tosiaan mä en nyt sitten hieronut toista käsillä, koska tää on niin huonossa kunnossa tää toinen tuikku, että ei siitä saa järkevää tulosta. Silleen järkevää vertailutulosta ei saa sitä aikaiseksi, vaikka sitä rupeaisi käsin hieromaan, kun se on niin paska. Mä en tiedä, kuinka se tässä videolla näkyy, mutta tuo on ihan harmaa tuo tuikku. Mut joo, semmonen. Tokyään tommosella, mikä tää nyt on? Tai joku OP RP8. Joo. Ja tommonen. Mä ensin kokeilin laittaa musta laikka ja tämmönen musta laikka ja musta aine, mutta se oli ehkä vähän liian easy. Mä laitoin sitten vihreä laikka ja vihreä aine. King Arthurin vihreä ja sitten vihreä laikka. Kiekkaa jotakin 3-4. Ihan
hyvän näköinen. Ja vielä kun ipalla pyyhkäsee nuo reunat puhtaaksi, niin katselen vaikka lopputuloksen sitten lopuksi. No joo, nyt kun kaukaa katsoo, niin kyllä ne ihan hyvälle näyttää. Tää on vähän laadultaan ehkä parempi kuin missään tuo. No, helppo ja yksinkertainen homma. Helppo ja yksinkertainen homma. Ei vaadi hirveästi ponnisteluja. Yes.